kuin 7 vieruun putkeen. 7! 8! Taas mennään ja me ollaan tällä hetkellä. Ja haistaa. Wow! Wow! Mennään kananmunasukkula. Joo. Me ollaan Porvoossa, eli kaikkien tosi TV-ilmiöiden kotikylässä. Hei jäävät, mitä me duunataan? Mitä me duunataan? Kellä ei oikeastaan mitään haju. Mä lähden ottaa tosta ensimmäinen haastiksen. Kattokaa maski ja mikki. Tervetuloa tänne meidän maailmankiertueen Porvoo-päivään. Täällä meillä on haastattelussa, mikä on miehen nimi? Raanö, Veli-Matti. Veli-Matti. Veli-Matti täällä vähän kuluttaa iltaa täällä hyvällä sohvalla kautta penkillä. Lähdetään ensimmäistä kysymyksestä liikkeelle. Kuinka monta naista olette kaatanut Porvoossa? No ei nyt, kun en mä kauan täällä asunut. Älä! Et on naista vielä täällä saanut. Olen! Oho! Minkälaista kinkkua on ollut tarjolla? No, tän ikäisen jätkän täytyy ottaa se, mikä on tyrkki. Siinä ei paljon vaihtoehtoja. Sama ongelma ton Lindemanilainen naisten kanssa. Niin. Oottos te ikinä käynyt maksullisissa naisissa Porvoossa? En mä Porvoossa, Kampurissa ja muualla maailmassa. Muualla maailmassa? Niin. Missä maissa? Soitti Oivasta. Hampurissa. Häh? Nyt on Jaakko oikeesti pakko. Soitti Oivasta. Pitää olla 11:30 siellä. Eihän. Ajaa 25. Meidän on pakko mennä. Miten sä nyt noin karkat? Hei! Hei! Voi Jaakko kuulta. Mä lähdin. Sehän on tää asukin vielä täältä. Voi lähdetä. Olen pitkin vielä päällä. Mä oon tässä oivapaitakin vielä päällä. Tääkin sulla on vielä päällä. Ei, mä en haluttakaan sairaala. En halua. Näin. En mä tuu. Ei. Jaakko, nyt ei. Sä oot siinä pakkopaidasta nyt lähtenyt. Ei. Vaihdetaan. Mitä sä oot tehnyt? Herrejumala. Kiva olla mäntsäläläinen, on tää Mäntsälä kyllä huikea paikka, huhhuh. Niin kiva olla mäntsäläläinen, pakko mennä tuohon lähikapakkaan, tuohon Club Lady, jos siellä olisi jotain ystäviä. Mä menen tänne aina jättää tiistaisia muinakin päivinä mun iltaa. Kato, hei! Akaria! Miksu? Joo, ystävät ei oikein tykänny musta. Mut joo, no nyt mä meen tänne mun kotiin sitten nukkumaan, että moi moi. Vittu sakke! Nyt menemme Mäntsälän sellille. Nyt me ollaan Suomen suurimmalla sellille. Onks tää millä perusteella? No eiks tossa lupe? Onks tää oikeesti? No, kato kuin pieni se on. Mitin pieni. Vähän yhtä pieni kuin äijä muu. Me ollaan tällä hetkellä Mäntsälässä. Siis tää on ollut tosi sekalainen video tähän mennessä ihan vaan sen takia, että on ollut tosi jännä päivä. Siis tavallaan mä olin tänne aikaisemmin himas, editoin, perusmeininki, lenkki, hyvä meininki. Sitten mä menin Lindekaan pelaa bilistä, siinä oli vähän AJ:tä ja Simoakin kanssa messissä. Sit Niki tuli sinne mestaan ja Niki oli silleen, että lähdetään Porvooseen. Sit me oltiin vaan silleen, että okei, mitä lähdetään. Sit me lähdettiin, käytiin Porvoos, kuten aikaisemmin näitte. Hyvä meininki kaikin puolin. Mä oon niin kikseä siitä, että mulla on tällä hetkellä uusi kamera, millä mä tällä hetkellä kuvaan. Tää on ihan maaginen. Uutta meikäläiselle, uutta videokamaa. Mä ostin vähän valoja, mä ostin vähän kameran ja muuta juttuja ja systeemejä, että nyt on kivempi kuvaa videoita. Ihan loistavaa. Niki on tuo sisällä, varmaan kakalla. Mennäs kattoo Lindemania. Katsotaan pelästyks Linde. Lindemain. Miten sä haluat? Häh? Sust kaiken. Et sä näet, kun mä käyt sää Pokemon. Joo. Aha, puski perkele pois. Kato sulle. Kato, mä käyt sää Pokemonia sulle. Mä oon tällä hetkellä Nikin Sokkion autossa, luksus Audissa. Menossa Lahteen ystävien kanssa. Mä vähän keittelen, kato. Ihan oikein annosti ihan hyvä. Bam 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 la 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 la. Nyt mä oon kotona ja päivä on ohi. Kuten mä siellä Mäntsälässä selitin, me oltiin Porvoossa, Mäntsälässä, ei mitään tommonen pikastoppi tommosessa pienissä kylissä. Tai ei Porvo nyt mikään kauhean kylä ollut, mutta sanotaanko, että toi Mäntsälä oli ainakin semmonen paikka, että mä en käytännössä oikein voi siellä asua. Ei millään pahalla niille, ketkä Mäntsälässä siis todellakin asuu, mutta ihan kiva kesäinen paikka, ainakin toi Porvo oli. Mut tosissaan, ei mitään, tämmönen päivä tänään, en tiedä millainen huominen on, tai itseasiassa tiiän editointia, videoa, liikuntaa. Viikolla mulla on tämmönen hurja tavoite, että joka päivä tulisi video. Katsotaan onnistuks mä siinä. Miksi mä mietin tälleen? Totta kai jos mä haluan sen tehdä teille, niin mun on pakko tehdä teille, koska muuten mä petän teidät. Kiitos kun katsoit videon. Uskallatko mennä katsomaan someja?